välitalo syvällä pallon kanssa, ei mitään isompaa painetta. Huolimaton syöttö Sorrille siihen ja sitten päästetään taas niin kuin lasku. Einiö pistää pelin tasoihin. Kyllä, Niko Einiö saa sen kaivatun onnistumisen. Ja näin saadaan. Minuutti jäljellä. Peli on 3-3. Joo, ja omasta mielestä ihan ansaittu, että niin kuin keltasininen joukkue kerjas tuossa, että ei ollut niin kuin kypsynyt. Löytää Salmen päädystä. Salmi yrittää tiputtaa viivaa. Hyvin on Auvinen välissä. Taitava harhautus. Loistavasti tulee Auvinen. Pelaa vielä loistava syötön. Maali eteen Sami Niskaselle. Jasper Auvinen on tuon maalin arkkitehti. Hieno riisto keskialueella. Muutama näppärä kikka sen jälkeen rystyltä. Oivaltava syöttö maali eteen. Siihen numero 7 Sami Niskanen tulee oikea-aikaisesti. Ajassa 29-28. Ja on edessä, Sikkinen päätyy, mutta sinne iskee Krumis, hyvin Sikkinen riistää uudestaan. Sitten Kivilehto kulmaukseen, Kivilehto keskustaan, Lastikka vielä Heikkilälle ja sitten on herkku palaa Sikkiselle tarjolla. Pallo liikkuu komeasti ja maali kulmalta Eetu Sikkinen kumartaa pallon sisään. Kiitoksena Oskari Heikkilän viimeiselle syötölle 2-1.